Sehän helkatteessa semmonenkin on, että pitää vieläkin tehdä pilakuvia johonkin muslimia käsittelevään juttu. Siinä voi vielä käydä huonosti. Onhan se näyttö. Kohta koko maailma palaa ja pomosen kun ajattelee vain leveikkiä. Eikö se kuva ole jo valmis? Pitäisi saada painoa. Sillekin kaverille tulee tappouhkauksia, joka sen yhden kuvan teki. On se sälle. Ajattelekohan se mitään, kun se antoi semmoista julkaistavaksi. Mut toisaalta nehän todistivat teolla, että kuva oli kuitenkin totta. Kuulitko? Joo, tässä menee vähän aikaa. Jos minä teen liian provosoivan kuvan, saan itsekin pian viimeistä palautetta ja kaikki maailman vitsaukset päälle. Parasta pyytää palkankorotus ennen kuin annan tämän eteenpäin. Tai mitäpä väliä. Saapa ainakin mainetta ja kunnia. Itsemurha pilapiirtäjä iskee jälleen. Hei, voitko viedä tämän pommin? Sillä lailla. شما هرگز یاد نمیگیرید. مشکل شما چیست؟ برای شما اختیار داده شده است. Että voisitte auttaa toisiaan ja kasvaa. No, otetaan uusiksi. Jos nyt olisitte ottaneet opiksenne